No niin, tarkoitus olisi mennä katsomaan nyt tätä legendaarista Konnunsuon baaria. En tiedä kuinka kauan tää baari on tässä ollut, mutta paljon tästä on ollut juttua ja nyt te täytyy tosissaan mennä katsomaan, että miltä tää oikeasti näyttää. Siinä on aukioloaikoja. Varmaan monta asiakasta on tästäkin ovesta sisälle mennyt ja josko täältä kahvia saisi, niin katsotaan. Tällainen paikka on Konnunsuon baari. Tästä on ollut paljon puhetta ja tämän näköinen paikka tää on ja meinasin testata Konnunsuon baarin kahvitarjonnan, että josko täältä kahvia saisi.